No niin, nyt katsellaan internettiä sellaisena kuin se näkyy Pohjois-Koreassa. Eli käytännössä Pohjois-Korean oma intranet. Näille sivuille ei pääse ulkomailta eikä täältä pääse ulkomaisille sivuille. Mutta katsotaan mitä on pohjoiskorealaisille tarjolla. Tässä on yksi sellainen hakemisto, josta voi linkkien kautta hakeutua eri sivuille niin, ettei välttämättä tarvitse tietää tätä numerosarjaa, millä pohjoiskorealaiset itse tuntuu usein suunnistavan, vaan tuossa näkyy ihan urli meikäläisillä aakkosilla ja tässä sitten koreaksi selostettuna, että mistä paikasta on oikein kyse. Ne on tässä luokkiin jaoteltuna. Excuse me, so can I ask you, this is some kind of general information? General database and comprehensive database. Siinä on ensin yleisiä tietokantoja. This is central database according to the fields, science, education. Tässä on eri aihepiireittäin erilaisia tietokantoja tieteestä, koulutuksesta ja libraries. Kirjastot. Of every province. Joka maakunnan ovat kirjastot on lueteltu siinä. Telecommunication education database. Viestintää ja koulutusta lisää tietokantoja. And miscellaneous. Sekalaisia sivuja. Ja täällä on nyt yksi, joka on Pohjois-Koreassa kuulemma erityisen suosittu. Katsotaan missä se nyt oli. Where's the... Oh, KCN. This is the Korean... Tässä on Pohjois-Korean uutistoimisto. Katsotaan. Jaha, ei toimi. Nyt tämmöistä tapahtuu täälläkin. Tässä pitäisi olla tuon uutistoimiston etusivu, mutta me ei näköjään nyt päästä sinne. Let's see if we can get somewhere else. Katsotaan miten muut linkit toimii, koska tuo äskeinen ei toiminut. Ihan tietokoneiden ja netin hitaus ei ole länsimainen yksinoikeus. No joo, ehkä me jätetään se latautumaan tuonne taustalle ja napataan tosta joku muu, katsotaan vielä. Aha, tässä hiiren oikealla ei voi kanavata, nämä kaikki avautuu omaan ikkunaan automaattisesti. Nyt ei tunnu oikein yhteydet pelaavan, katsotaan saadaanko me tästä vähän teknistä apua. No niin, yksi avautuva sivu löytyy. So this one is... Kim Il-sung University. Okei, tunnetun ja arvostetun paikallinen yliopisto eli Kim Il-sungin yliopisto, maan ensimmäisen ja ikuisen presidentin mukaan nimetty. So what's the main content here? What is this headline for instance here? The main achievements Tärkeimmät saavutukset performed by the Kim Il-sung University. Yliopistossa. And new information. Uutta tietoa. What is new information? Let's check out the latest information. Katsotaan mikä on kaikkein uusin asia, mitä tänne on lisätty. So now Juche Idea Study Database Program was modified and renewed and how can I say supplemented. No niin, eli tärkeä oppia nyt täällä paikallisesti, eli tämän pohjoiskorealaisen Juche-ideologian opetusohjelmaa on muutettu ja päivitetty ja tässä kerrotaan siitä. Is there anything that we can find about journalism here from the Kim Il-sung University? Journalism? Do they teach journalism? Kysyn, että löytyykö täältä mitään journalistista. 기자? Kim Il-sungin yliopistossa opetetaanko semmoista? Katsotaan muuten tuonne luokan seinälle, tuolla näkyy kahden polven kimit meitä valvomassa. Kuten kaikissa julkisissa tiloissa ja itse asiassa kodeissa myös. 기자 관련된 건 꼭 저승장 통신사를 Only KCNA, Korea Central News Agency. Okei. Eli ei löydy journalistiikan opetusta Kim Il-sungin yliopiston web-saitilta ainakaan, mutta löytyy Korean uutistoimiston uutisia. But you can see the Rodong Sinmun. Rodong Sinmun? This link here? Yeah. Eli tässä on nyt puolueen päääänen kannattajan sivulle linkki. Tätä paperilehtenä selailin tuossa eilen. So what's the main headline today? Main headline. This is the today's Rodong Sinmun's newspaper. Yeah. So 오늘 신문 기사입니다.
This is the articles of today's newspaper, and the first one is the so we extend our reverence to the 7th Congress of our Workers' Party of Korea. Eli kunnioituksen osoittamista Korean työväenpuolueen 7. puoluekokoukselle, joka tämän viikonloppuna on ollut menossa ja jatkuu ilmeisesti vielä nytkin. And the next one? The next one, Korea advancing vigorously along the road of socialism. Eli Pohjois-Korea tässä tapauksessa marssii ponnekkaasti sosialismin tiellä. This one I think is also has to do with the party congress. Yes. Eli puoluekokoukseen liittyy tämäkin uutinen. So No sen verran iso tapahtuma. Hungarian political party and Slovenian organization posted an article onto the international internet about the article related to the 7th Congress of the Workers' Party of Korea on the 23rd of April. Okei, eli vähän vanhoja uutisia siteerataan 23. huhtikuuta. On veljespuolueet kertonut Pohjois-Korean työväenpuolueen puoluekokouksesta ja tässä uutinen siitä. Let's take one more random link here. Let's see what happens. Eli umpimähkään klikattiin jotain. Where did we end up to? Katsotaan minne me päästiin. This is about films CDs. Aha, kuuluisia elokuvia. What's the number one movie now? 인기 있는 영화는 몇 번째 영화가 지금? 인기 있는 영화 여기 우수 나왔는데 이건 다 열람기를 통해서만 볼 수 있습니다. 먹난 열람기를 딱 이용해야지 자기의 열람기를 이용하라고 한단 말이에요. We have a special dedicated explorer for this film, so otherwise you cannot see it. Only you can see the. So you have to have a special software to watch the movies? 이걸 보자면 특별한 프로그램이 있었나요? 예, 그러니까 여기 열람기를 다 이렇게 먹남 열람기 내래 적지에서 쓰라고 되어 있단 말입니다. 벌써 있습니다. 예, 벌써는. You can see with this program, using this program. This is a special. But we would need to download it first. Yeah. Okay. Eli tällä koneella ei nyt tällä softalla päästä näitä elokuvia katsomaan, vaan pitäisi downloadata jotain lisäosia. No ehkä me ei nyt siihen mennessä voi kestää. Mutta näköjään täällä on tarjolla isänmaallisia CD:tä ja elokuvia. So is it possible to order online anything in North Korea? 인터넷도 사오니까 조선에서 아무거나 신청해서 볼 수 있습니다. 예, 여기서 이거 나 오늘 영화 보고 싶다 하고 신청하면 Yes. So how do we order online if I would want to buy a CD here or DVD? Do you want to buy? 나는 DVD 사려고 합니다. Katsotaan onnistuuko nettishoppailu Pohjois-Koreassa. 탑에서라든가 If you click this some item, then Okay. they will show explanation how to purchase this CD. So what does it say now? Some error message? 뭐라고 썼습니까? 여기. 먹남 열람기를 이용하여 You 열람할 should 수 있습니다. use the Mongnam Explorer. Okei. Eli tämä selainohjelma nyt ei sitten toimi tämän ostoksen kanssa. Ne on sama näköjään muissakin. Eli ei päästä kokeilemaan nyt sitten miten shoppailu sujuisi, mutta eli siis meille kerrotaan, että periaatteessa sekin onnistuu. Okei. Katsotaan nyt vielä ihan uteliaisuudesta, niin joku muu. Napataan täältä umpimähkään tommonen, katsotaan mitä avautuu. Jaha, se latautuu vähän hitaasti. So, what's this website? Antivirus program. Okay. Virustorjuntaohjelmisto. North Korean one? Yes. Does every computer have the same antivirus software? Depends. So you have several different kinds. Yeah. Eli täältäkin kuulemma löytyy eri virustorjuntaohjelmia ja tässä on nyt sitten jonkun tällaisen ohjelman esittelysivu. Do you have a lot of computer viruses? 컴퓨터 비리가 많은가 보네요. 아니 많지 않습니다. Also many viruses. 그래도 미운에 방지하기 But 위해서 it's better to 태웁니다. prevent computer Niin, että- from virus. Okei, eli meille kerrotaan, että viruksia ei kuulemma pahemmin ole, mutta ainahan niihin kannattaa varautua. Eli Pohjois-Koreassakin on virustorjuntaohjelmistoja. Mielenkiintoista. Katsotaan mitä tässä selitetään. No joo, kielitaito ei oikein riitä näihin selityksiin. Punatähti logolla. Napataan vielä tosta joku umpimähkään ja katsotaan mitä sieltä tulee. 해당 방안에 대해서 소개했습니다. 해당화 레스토랑. Sorry? 해당화 레스토랑.
restaurant. Yes. Is it in Pyongyang or on the It's coast? in Pyongyang. Ahaa, tässä on joku pyongyangilainen ravintola. Can you reserve a table through... 인터넷 통해서 컴퓨터. 식탁 예약할 수 있는 부분인데. 예예, Yes, 말씀하셨습니다. yes. Eli pöytävarauskin pitäisi onnistua tähän ravintolaan. Katsotaan, olisiko tossa meny vai mikähän toi liittyy. What does it say here? The Gradual Community Kim Jong-il instructed that dish is science and cooking is science and arts. Okei, eli Kim Jong-il, Yes. eli toisen sukupolven Kim Jong-il on kunnostautunut myös tällä kulinarismin saralla. Katsotaan, mitä täältä hakemistosta muuta löytää. No tossa muuten oli näköjään, tossa vilahti näköjään noin ravintolan puhelinnumerot, eli sinne voisi soitella ja illallispöydän. Jaha, tässä on jotain esimerkkiä ruokalaineista. Näyttää aika samanlaiselta kuin Kiinassa. Klikataan Do they have prices here as well? 여기 가격이 나옵니다. Löytyykö hintaa näille? 이어갈 때 전화번호로 You should ask by telephone. Oh, okay. So there's no prices indicated here. And no prices displayed. No joo, eli puhelimella pitäisi soittaa, jos haluaisi ruuan hinnat selvittää. Hei, tämähän on niin mielenkiintoista, että katsotaan vielä joku. Otetaan toi viimeinen linkki tuolta. Jaha, se latautuu vähän pitkään. No, nyt meitä näköjään hoputetaan jo, että pitäisi lähteä pois, joten tällainen Pohjois-Korean intranet. Lopetetaan tutustuminen tällä erää tähän.